Tervetuloa Elisteemme parin kello 17.30 taas. Joka arkipäivä tullaan mielenkiintoisin vieraan ja samalla videokoosteen edellisen päivän merkeissä teidän kotisohville. Ari Joki mun nimi. Tänään meillä vieraana DJ Dosse, tervetuloa. Kiitos. Meillä ei ole vuosia nähtykään, me ollaan aikanaan törmätty tuolla merillä samoissa merkeissä, viidealan merkeissä. Joo, laivoilla on tullut seilattua, järjestetty isoja bileitä siellä ja niistä ympyröistä tosiaan ollaan tuttuja. Ja nyt sitten oli mukava yllätys, että jäbä on näissä kuvioissa mukana. Kiva, kun pääsit haastateltavaksi. Sitten toinen juttu, ihan loistavaa, että sä olet tullut tänään meidän illan kauan odotettu Disco DJ:ksi myöskin. Kyllä, siis tää oli ihan huikea. Mä kuulin, että näitä tämmöisiä kansainvälisiä suurleirejä järjestetään niin kuin kerran neljässä vuodessa. Niin tässähän on vähän semmoinen fiilis kuin olisi jossain jalkapallon MM-kisoissa. Tämä on joo, jopa suurempi tapahtuma. Kattavuus. Suuri kunnia ainakin meikäläiselle olla messissä. Ihan mahtavaa, kun olet mukana. Miten, onko mistä päin sä olet aluperin kotoisin? Täältä vai kauempaa? Mä oon itse asiassa lähtöjäni helsinkiläinen kyllä. Että naisten klinikalla kävin syntymässä ja siitä sitten Lauttasaareen muutin pariksi ja kaksi vuodeksi, mutta siitä hyvin nopeasti sitten rajan yli Espooseen. Tämmöinen piiripieni pyöri. Kyllä mä oon siis sitten myöhemmässä vaiheessa elämää, niin on tullut asuttu vähän myös ulkomailla, koska suku tulee isän puolelta Bulgariasta, niin kesiä on tullut vietettyä Bulgariassa sekä siellä turistirannikolla, mutta sitten myöskin siellä oikeassa Bulgariassa, missä on sitten vähän eri, niin isän kotikylässä, mikä on aika lähellä Kreikan rajaa, niin voisi melkein sanoa, että kesät on asunut lapsuudessani niin kuin Bulgariassa. Ja sitten jossain vaiheessa tuli jopa muutettua pariksi vuodeksi Jenkkeihin. Okay. Mutta sitten aina veri vetää Suomeen, koska Suomi on maailman onnellisin maa, eikös näin? Niin ei ihmekään, että aina on kuitenkin sitten tullut palattua tänne ja nimenomaan pääkaupunkiseutu on se jotenkin, mikä on aina ollut se, olen identifioinut sen kodikseni. Hienoa. Onko sulla palokuntatoimintaa, VPK-juttuja, mitään kosketuspintaa? Onko sä itse ollut mukana tai onko kavereita, jotka olisi ollut tai tunnetko yhtään tätä? Kosketuspinta on sen verran, että kavereita on mukana. Muun muassa sinä nyt. No tietysti, Mutta en tiedä, lasketaanko tätä, koska niin. Mä nyt vasta sain tietää, että sä oot messissä tässä. Niin mut joo, siis mulla on yksi kaveri Sami, joka on, mä oon itse asiassa hänen kanssa monesti jutellutkin tuosta VPK-toiminnasta. Ja jotenkin sillä lailla aina hirveän mielenkiinnosta on niin kuin kuunnella, että miten, vaikka jos hänellä on jotain kuntotestejä ollut, että miten niin kuin myös fyysistä toimintaa se on. Ja siinä niin kuin, sehän on ihan mahtava tämmöisenä, jos se ei ole niin kuin se elämän ura, niin ihan tämmöisenä harrastuksenakin, koska siinä tulee sitten väkisinkin pidettyä huolta siitä omasta kunnosta. Ja, ja sitten siinä oppii tärkeitä kansalaistaitoja. Että sen verran ehkä, niin kuin, en tiedä, siis mä muistan tämmöisen tapahtuman pari vuotta sitten, se oli tälleen korona-aikana, kun asuin kerrostalossa vielä silloin, ja sitten emäntä tuli sanomaan, oltiin niin molemmat kotona etätöissä, ja siinä sitten joskus lounasaikaan suurin piirtein, niin emäntä tuli sanomaan, että nyt kyllä niin kuin rappukäytävästä tulee tosi semmoinen pistävä savun haju. Ja sitten mä menin rappukäytävään ja rupesin haistelemaan, että niin, totta, tähän ihan siis haisee savulle. Ja sitten lähdin metsästämään, että mistä se niin kuin voisi olla lähtö sinne, ettei niin kuin kohta räjähdä koko kämppä tyyppisesti. Ja kävin yläkerrassa, kävin alempana, mutta sitten se niinku aina siinä meidän kerroksessa tuntuu olevan niinku kaikista pistävin se savunhaju. Ja siinä sitten päätettiin soittaa palokunta paikalle, että et niinku
tälleen kuitenkin osasin heille kertoa sitten siinä vaiheessa, kun he tuli, että se on varmaankin siinä meidän vitoskerroksessa, että se, niin kuin se haju lähtee pois, kun mennään ylemmäs tai alemmas, niin sen verran olin niin kuin valveutunut, että ehkä niin kuin siinä tämän mun kaverin Samin juttuja, kun oli kuunnellut sen verran paljon, niin ehkä niistä oli ollut sitten jotain hyötyä. Toki siinä vaiheessa, kun tämä palomies sitten kyseli, että no, ootko haistellut postilaatikoita, että mistä se, niin kuin mikä se tarkka kämppä on, niin sitä en ollut perhana mennyt tekemään. Se oli, koin heti semmoisen, niin kuin, semmoisen pienen miehisen piston. Olisi pitänyt tajuta. No se ehkä olisi mennyt vähän jo syvällisemmäksi osaamiseksi, mutta ihan oikein toimittu, joo. Joo. Mitäs leirillä? Meillä on sellainen 2500 leiriläistä on tää mukana, tai me kaikki yhteensä. Ja nice. Tietysti kaikki on lähtökohtaisesti aika oppineita ja valveutuneita näissä turvallisuusasioissa, mutta me ollaan myöskin jalkauduttu sitten tällä viikolla tekemään turvallisuusviestintää, eli TUVI-tapahtumista puhutaan. Me ollaan kolmena päivänä tuolla idässä Stoan aukiolla ja tänään oltiin tuossa Puhoksella ja eilen oltiin sitten tuolla kaupunkikeskus Kaarella tai alkuviikosta tiistaina. Okay. Siellä on kaikilla mahdollisuus sitten tutustua, päästä sammuttamaan sammutuspeitteillä ja sitten nestesammuttimella ja kattilan kannella. Ja sitten meillä on lapsille vielä sellainen sankoruisku ollut siinä. Nice. Tota me tehtiin Intissä, mä muistan. Tuo oli itse asiassa, pakko sanoa, että se oli semmoinen niin kuin, ehkä niin kuin miehekkäintä, mitä armeijassa tuli tehtyä. Tai siis silleen, tiedätkö, kun armeijassahan oli kaikkea mahdollisia. Oli hyökkäysharjoituksia, missä ammuttiin kovilla ja välillä ammuttiin niin sanotusti räkäpäillä tai mitä kaikkea, mutta sitten jotenkin niin kuin, mulle ne ei oikein koskaan niin kuin, ollut. Niin kuin, mä en saanut siitä tavallaan semmoista innostusta, kun sitten taas, niin ehkä siinä oli joku semmoinen juttu, että kun ties, että no kohta joku hyökkää sieltä, että pitää olla valmiina, ja sitten ne on niitä vanhoja tupakavereita, jotka sieltä löntystelee, että tässä nyt pitäisi sitten simuloida jotain tämmöistä hyökkäyspuolustusmeininkiä, niin se oli vähän plää, mutta sitten taas, kun meillä oli sammutusharjoituksia ja tommosia, niin siinä on oikeasti se tuli läsnä. Se on semmoinen, jotenkin, se oli tosi miehekästä päästä sammuttelemaan niillä sammutuspeitteillä ja just niillä erilaisilla sammuttimilla, mitä kaikkea niitä olikaan. Oli se jauhesammutin ja vaahtosammutin, ei mikä se on. Joo, hiilidioksidi. Joo. Kaikki semmoisia. Mutta tässä tämä kuulostaa siltä, että me nyt tämän jälkeen sit keskustellaan, että kuka VPK rekryää. Mulla on syvä ehdotus. Okay. Selkeästi. Lisää oppia. Joo. Tärkeitä taitoja, ne oli ihan oikein kiva kuulla. Että silloin jos jotain, mekin toivotaan, että mitään tällaista ei tapahdu, mutta silloin kun tapahtuu, niin sitten pitää ne pienet eväät. Että ne ei välttämättä ole monimutkaisia asioita, mutta se, että on rohkeus ja sellainen tietynlainen taito tarttua siihen hommaan saman tien. Ja, eli se on niin kuin ensisammutusta, alkusammutusta, jos omat voimat ei siihen riitä tai taidot tai ei uskalla, niin sitten aina saa apua lisää. Se on just näin, ja niin kuin voisin kuvitella, että siinä se tietynlainen kynnys alenee myöskin toimintaa kohtaan, että jos sä tiedät, mitä sun pitää tehdä, että hei, mun liesi on tulessa, no mutta nyt mä otan tämän sammutuspeitteen tästä ja mä tiedän, mitä mun pitää tehdä. Se on niin kuin ihan eri asia kuin sitten taas, jos ei ole niin mitään kokemusta asiasta, niin kyllä siinä oikeastaan ainoa, mitä voisi tulla mieleen itselle, niin soittaa palokuntapaikalle. Mm. Se on aina sitä, me lopetettu sitten kaikille, että se ei ole koskaan väärin. Jep. Voi neuvoakin kysyä. DJ:nä, kuinka kauan sä oot toiminut DJ:nä? Mistä sä niin kuin lasket tai lähdetään vielä kauemmaksi, että miten sä aikanaan niin kuin DJ:ksi päädyit? Oliko sulla jotain esikuvia? Minkälaista se oli siihen aikaan? En nyt sano, että sä olisit hirveän vanha mutta, tai minäkään, mutta se, että miten tässä on, tämä on myös sellainen ala, mikä kehittyy koko ajan tietyllä tavalla. Että mikä? On kyllä niin kuin huimia kehitysaskeleita tässä lyhyessä ajassa, mitä mäkin olen DJ-hommia tehnyt. Mä just mietin, että, tai siis kipuilin sitä, että uskallanko mä sanoa sitä ääneen. Kai se on pakko sanoa, kun sä kysyit, että 30 vuotta tulee täyteen DJ:nä. Eli mä oon siis 30-vuotias. No joo, noin, kuten minäkin näin. Kyllä, virallinen äsken, tarina. Mä olin 31 vuotta ollut palokunnassa, joo, niin se on ehkä siinä huijakkoilla. Joo, mutta tosiaan 12-vuotiaana aloittelin hommia
Mun isällä oli yökerho. Se oli 90-luvun alkua. Ja hänellä oli yökerho Helsingin keskustassa ja se oli kaksikerroksinen. Ja sitten mä olin ehkä kuudennella luokalla. Mä rupesin aina viikonloppuja viettää siellä iskän yökerhossa. Ja sitten mulla oli kaksi velipuolta. Ne soitteli siellä yläkerrossa ja ne oli jotenkin niin sankareita mulle, kun ne on mua vanhempia. Ja sitten mä katsoin, että ne oli niin jotenkin cooleja siellä, kun ne soitteli levyjä ja ihmiset tanssi niiden tahtiin. Ja sitten mä vaan kinusin niin kauan, että mä pääsin soittamaan alakertaan, joka oli semmoinen niin kuin, se oli semmoinen chillipaikka, että siellä oli helppo aloittaa soittaminen. Niin sain aloitettua siellä, pääsin vähän harjoittelemaan sille aika matalalla kynnyksellä sinänsä. Ja sitten muutama vuosi, niin oikeastaan armeija rikko sitten sen homman. Että piti käydä se vuosi viettämässä armeijassa. Ja sitten armeijan jälkeen faija oli myynyt sen oman yökerhonsa, niin sitten mä rupesin soittaa, niin kuin Suomessa on näitä ohjelmatoimistoja, niin tavallaan niiden kautta aika monikin DJ sitten työllistyy. Niin mä rupesin soittaa ohjelmatoimistojen kautta ja tietysti kun mua ei niin kuin siellä oikein ei ollut mitään kontakteja, niin sitten se piti aloittaa ihan maakunnista, että Mäntsälä, Kokemäki, Harjavalta, kaikki tuollaisia pieniä paikkakuntia tuli nähtyä ja se oli ehkä jotenkin itsellä aika iso rikkaus myöskin, että se ei ollut pelkästään sitä duunia, vaan siinä pääsi näkemään Suomea ja kokemaan, miten upea maa meillä onkaan. Se on totta, itsekin soittajana niin samaa mieltä, että kesä on ihan parasta aikaa, kun se aurinko paistaa myöhään yölle ja ajaa tuolta takaisin hyvällä fiiliksellä keikan jälkeen. Kyllä, joo, ehdottomasti. Nimenomaan kesällä. Joo, painotetaan sitä. Talvi on sitten omalainen. Silloin on ihan hyvä olla siellä laivoilla tai niin tiettyjä pysyviä juttuja. Kyllä. Miten, oliko tämä DJ-juttu on aika paljon muuttunut kanssa vuosien varrella? Nyt ollaan taas, on eletty jonkin aikaa jo sellaista tiettyä huumaa kanssa, että yhtäkkiä DJ:stä on tullut niin kuin tosi iso luokan maailman kovimpia artisteja. Miten silloin, kun sä aloititkin, oliko sellaisia isoja nimiä, joita katseltiin niin kuin esikuvina? Ei. Ei kyllä oikeastaan ollut, että DJ oli aina se semmoinen tyyppi siellä nurkassa lähinnä. Paitsi mulle tietysti, kun ne oli mun velipuolet, ketä mä katselin kauheasti ylöspäin, niin jotenkin se oli hienoa. Ja pyrin siihen samaan jotenkin gloriaan, mitä he, niin kuin jotenkin sitä karismaa, mitä heillä oli, niin se jotenkin vetos itteeni. Ja sitten ehkä siinä meni koko 90-luku, mutta sitten 2000-luvun alussa, kun mä rupesin soittaa, niin silloin ehkä silloin oli ehkä vähän enemmän jo niitä semmoisia maailmaa kiertäviä DJ:itä. Ne oli aika silleen vahvasti sidottu tiettyihin niin kuin dansemusiikin genreihin, että jotain transea vaikkapa ja tällaisia. Ne oli niinku sille pienten piirien tähtiä, mutta oli kuitenkin, että oli niinku jotain selkeästi niinku suuntaa eteenpäin, että niinku se oli yleisesti hyväksytympää olla DJ. Tai no en mä tiedä, oliko se koskaan ei-hyväksyttyä, mutta niin. Sillä tavalla kuitenkin. Että popimpaa tietyllä tavalla. Että niin, se oli lähestynyt semmoista niinku salonkikelpoista ammattikuntaa. Ja sitten siinä 2010-luvulle tultaessa niin selkeästi musiikissakin tapahtui sellaista muutosta, niin kuin tuossa top 40 hittimusa-osastossa tapahtui sellaista muutosta kohti sellaista dansemusiikkimaisempaa äänimaisemaa, niin se taas sitten varmasti myöskin niin kuin loi tietynlaisen spotlightin DJ:tä kohtaan. Ja sitten yhtäkkiä, just siinä 2010-luvun taitteessa, niin yhtäkkiä niin kuin nämä, ketkä oli ennen ollut vaan niitä
dansemusan alagenrejen DJ:tä, niin yhtäkkiä ne tekikin pop-tähdille musiikkia, pop-tähtien kanssa. Ja niiden nimet oli biiseillä pop-tähtien kanssa. Siellä oli David Guetta ja Black Eyed Peas, vaikka samassa biisissä ihan yhtä lailla niin kuin tavallaan tähtinä. Niin se oli ehkä semmoinen, että se 2010-luvun taite, semmoinen käännekohta tietyllä tavalla tuossa asiassa. Ja kyllä se sitten niin pienellä viiveellä tietysti, mutta et kyllä se sitten tänne Suomeenkin heijastui. Ja mä olin niin kuin itse aloittanut sitten myös radiossa tekemään niin kuin ihan perusradiojuontajan duunia, mutta sitten kun mulla oli tämä DJ-tausta ja tanssimusiikki oli lähellä sydäntä, niin sitten mä halusin ja sainkin oman tanssimusan erikoisohjelman radioon. Se oli isompi juttu. Mennään siihen ihan kohta. Joo. Käydään katsomassa eilispäivän kuulumisia videon muodossa vielä tästä meidän Ellis 22 leiriltä. Tervetuloa Elis TV-pariin, joka arkipäivällä on tälläkin 17.30, puolen tunnin lähetys. Meillä on mielenkiintoisia vieraita suoraan täältä teidän kotisohvalle Malmin lentokentältä. Ja samoin me katsotaan sitä joka päivä aina just äsken nähty kooste siitä edellisestä leiripäivästä. Tänään vieraana DJ Dosse. Kiva, kun olet paikalla. Kiva olla täällä. Tuossa koostetta kun kattelin, niin näytti tosi monipuoliselta toi toiminta, ja plus, että niin kuin aika fyysiseltä herranen aika. Siellä niin kuin on tehty niin kuin just noi letkujen kiinni pitämiset sun muut, niin mietin vaan, siis mä en ole ikinä kokeillut itse tietystikään, en ole VPK:ssa, mutta siis voisin kuvitella, että siinä on aikamoinen paine siinä letkussa. Puhuttiinkin tuosta, että tutustutaan sitten vielä tähän hommaan vähän tarkemmin. Siellä, sä tulit suoraan tähän meidän studioon nyt. Ollaan suoraan kentän laidalla meidän studio tässä, mutta sä et vielä ehtinyt sen enempää tutustua. Mutta tosiaan meillä nuoremmat yleensä palkoitotoiminnassa on 6-7-vuotiaita varhaisnuoret, ja siitä lähdetään enemmän niin kuin leikin varjolla pikkuhiljaa tutustumaan tähän. Meillä on, täällä on myöskin ihan pienille leiriläisille oma puolensa, ja sitten aina periaatteessa sinne 17-vuotiaaksi saakka on sitten aina eri tasoisia kursseja, mitä voidaan käydä sitten. Et missä vaiheessa tahansa voi tulla mukaan tähän harrastukseen, mutta se on niin kuin siinä mielessä nousujohteista. Ja sitten kun ollaan täysi-ikäisiä, niin sitten päästään taas sitten
sitten niin kuin aikuisten kursseille, niin tänne ne ei ole sitten täällä, mutta voi tulla myöskin toimihenkilöksi tänne. Ja just puhuttiin, että tämä on niin vapaaehtoisvoimin melkeinpä täysin tehdään. Että se, ja meillä on sitten myös Helsingin kaupunki on tässä mukana tukemassa ja muita yhteistyökumppaneita, jotka on tämän sitten mahdollistanut. Aikamoinen viikon rakennus melkein tässä ja vuosien suunnittelu, että ollaan tähän asti päästy. Ihan mahtavaa. Onko sitten niin kuin 6-7-vuotiaille omat pikkuletkut, että ne se, niin no, periaatteessa käy sitä, joo. Me tänään meillä oli, oltiin Itä-Helsingissä, niin meillä oli semmoinen sankoruisku, jolla sitten, että me isommat siihen pumpattiin ja sitten he pääsivät tähtäilemään. Siinä oli liekin kuvia maalissa. Ja, Mä kattelinkin jo tuosta koosteesta. Mennään sun nykypäivään. Eli, sä äsken puhuit, että sä sitten ajaduit tietyllä tavalla radiohommiin. Oliko se sellainen käännekohta, mikä tuntui, että usein, jos vähän mietitään tiettyjä uratarinoita, eli ehkä meillä on katsojia on siellä monen ikäisiä, että miten niin kuin harrastuksesta ja siitä jutusta, mitä rakastaa, niin voi tehdä duuni, mikä mulla itselläkin, mä olen hyvin vahvasti sen kokenut silleen, että kun tähän soittajaksi, mitä kaikkea teen, niin oliko se sulle jonkinlainen käännekohta uuteen? Se oli ehkä niin kuin tietyllä tavalla kyllä käännekohta ja sitten toisaalta myöskin semmoinen onnekas sattuma sen suhteen, että mä sain niin kuin jatkaa tavallaan ja jalostaa ja niin kuin viedä eteenpäin tätä mun musaduunia ja sitä niin kuin mun musiikkiasiantuntemusta ja kaikkea sitä, että mun ei tavallaan tarvinnut hankkia mitään plan B:tä, vaan mä pystyin niin kuin panostaa täysillä musiikkiuraan, mikä on niin kuin kuitenkin ehkä vielä tänäkin päivänä sitä ajatellaan, että kun musiikkiala on niin kuin artisteille, tai on oikeastaan kaikille, niin se on aika semmoinen hähmänen tietyllä tavalla, että ei ole mitään semmoista selkeää reittiä koulusta suoraan, että kun opiskelet tätä, niin sitten sinusta tulee, sinä niin kuin pätevöidyt artistiksi. Tai tiedätkö, ja CV:llä voi hakea sitten niin, artistin nimenomaan töihin. Et kun ei ole mitään semmoista, se on vaan niin kuin oikeastaan, pitää vaan tehdä kauheasti duunia, määrällisesti paljon duunia, ja sit myöskin niin kuin vähän ehkä hakee myöskin sitä omaa paikkaansa yrityksen ja erehdyksen kautta. Ja mullakin se koko radiohomma alkoi siitä, että mä rupesin tekemään kiertueita, kiertue-DJ:nä, eli sitä mun leipäduunia esiintymään keikoilla tämmöisen radioaseman kanssa. Et he halusivat niinku viedä sitä heidän radioaseman imagoa niinku jalkauttaa eri paikkoihin. Ja sitten me käytiin kaikki noi Lapin hiihtokeskukset läpi monta vuotta putkeen. Ja sitten me oltiin myös kaupunkikiertueella. Oltiin näissä niinku Suomen isoimmissa kaupungeissa. Ne olikin tosi hauskoja. Ja sitten sit mä opiskelin myöskin jossain vaiheessa. Yritin hankkia sitä plan B:tä. Niin opiskelin musiikin tuotantoa. Ja sitten mä pääsin kesätöihin tähän kyseiseen radioon mainostuottajaksi. Siitä se itse asiassa tämä koko homma lähtikin. Että mä olin siellä tekemässä radiomainoksia kesätyössä. Ja sitten siinä kesän lopulla mun esimies sanoi, että sä voit tehdä niin sun lopputyönä ikään kuin tämmöisen juontodemon. Ja sitten se oli niin kuin, mä ihmettelin, että no aika erilaista, että eihän mä niin kuin täällä juontajaksi ole pyrkimässä tai mitähän mä niin kuin teen edes sillä juontodemolla sitten, mutta tein työtä käskettyä ja sit seuraavassa hetkessä istuinkin ohjelmapäällikön, tämän radion ohjelmapäällikön toimistossa ja hän oli sitten valmis palkkaamaan mut sinne radion töihin. Ei toki mainostuottajana, vaan nimenomaan juontajana. Eli sitten mun piti tavallaan jättää se koulutuksen mukaisen työn hakeminen vähän niin kuin tauolle ja hyväksyä se, että mut otettaisiin tänne töihin juontajana nimenomaan. Niin sitten mä totta kai hyväksyin sen ja tuli vietettyä 10 vuotta aikaa juontajana. Se oli kyllä ihanaa. Aika paljon samanlaisia fiiliksiä tiedän niin kuin kollegolta ja omastakin puolesta. Että tavallaan niin kuin sanoitkin, että sitä ei voi suunnitelma välttämättä. Että sä luot sen perustan, ihan samanakin on laivoilla paljon ollut, niin sieltä tulee se rutiini siihen hommaan.
koko ajan tapaa ihmisiä, mutta se on hirveän tärkeä kanssa, että verkottuu. Sä kerrot sun ideoista, vaihdat, kuuntelet, mitä ihmisiä on sanottavaa. Kyllä, joo. Ainakin huomaa, että se on itse sitten tätä, mitä itsekin nykyään teen. Tai vaikka tähänkin, tässä juontohommassa, niin tästä ei vielä viime viikolla ollut. Niin, joo, vaan se, että tavallaan sitten, kun tekee sitä hommaa paljon ja tutustuu ihmisiin, niin ne tietyt asiat loksahtaa, että se perusosaaminen täytyy olla. Kyllä, olla olemassa, niin, mutta sitten se loppu on ja niin kuin pääsee, että siitä tykkään. Mä jotenkin sitä aina tykkään korostaa, että tavallaan niin hommassa, mitä tahansa nyt tekee, on se työ mikä tahansa, niin se olisi kiva, että se olisi semmoinen, että kyllä, se ei tuntuisi niin kuin työltä. Ainakaan ihan joka päivä, vaikka näissäkin töissä, niin se aina on tärkeä asia. Nykypäivä, joo, sä oot Yle X:llä nyt, joo, tällä hetkellä. Eli tuosta vuodesta 2018 lähtien niin on ollut Yleisradiolla sitten. Siellä mä teen enemmän taustahommia, että mä pyöritän Yle X:n soittolistaa, eli edelleenkin musiikkihommissa, ihan siinä omassa leipäduunissani tavallaan kiinni, että mä kuratoin soittolistaa ja pyöritän sitä niin kuin rotaatiota niin sanotusti, eli miten usein biisit toistuu ja kaikki tämä asia, niin se on oikeastaan siis ihan sille pohjimmiltaan täysin sama asia kuin mitä tuolla tulee sitten DJ-keikolla tehty. Et se on musiikin valintaa, musiikin soittamista. Sopivaan niin aikaan ja tietyllä, sillä haetaan niin tiettyjä asioita kanssa. Just ja näin. Ja se on tietysti, niin kuin, kyllähän se on antanut paljon, kun sitä tekee niin tieteelliseltä pohjalta, että on niin kuin just, meillä on paljon dataa käytettävissä siihen ja just, että minkälaiset biisit ja minkä ikäiset biisit ja onko se niin kuin, niin mikä genre, onko mies, nais vai joku muu artisti ja niin edelleen. Siinä on niin kuin ihan hirveästi tavallaan parametreja, millä pystyy niin kuin rakentamaan semmoisen toimivan setin. Ja tietysti niin kuin, sit siinä on myöskin se formaatin mukaisuus otettava huomioon, että niin kuin, esimerkiksi Yle X:llä on tietty formaatti. Ja sitten taas niin kun, aikaisemmissa duuneissa, aikaisemmassa radiossa on ollut vähän eri formaatti. Että et se niin kun, kuitenkin pitää mennä sen tietyn niin kun, tavallaan, että, niin, että ei yritä tunkea vaikka pyöreää palikkaa neliskulmaiseen aukkoon tyyppisesti. Niin. Eli haetaan tiettyä, tai tiedetään, että siellä on tietyn profiilin kuulijakunta ja haetaan sille, jos koska sitä on tarjontaa. Joo. Joo. Se on semmoinen. Se kuulostaa mukavaa. Ja niin kuin just sanot tiettyä niin kuin taustatyötä, että se on huomannut itsekin näissä niin kuin alalla. Tai ala mikä hyvänsä, mitä laajempi niin kuin ymmärrys sulla on siitä hommista ja niin kuin eri niistä palikoista, niin se auttaa ihan mihin tahansa kulmaan. Joo, todellakin. Se on kyllä antanut paljon mulle. Myös niin kuin, siis, sit näille niin kuin DJ-keikoille. Pystyy niin kuin jotenkin miettimään sen, niin kuin, tai siihen pystyy ottamaan enemmän asioita huomioon. Sanotaan näin lyhyt vastaus kerrankin. Mites omaa musiikkia? Onko sä tehnyt ja teetkö sä omaa musiikkia? Joo, mulla jäi vähän toi oman musiikin tekeminen silloin 7 vuotta takaperin, niin se on vähän silleen jäänyt taka-alalle. Mä oon tehnyt sit muille artisteille kyllä, mutta nyt mä oon taas aktivoitunut tässä jotenkin koronan jälkimainingeissa, kun saa taas mennä ja tehdä, niin nyt tuntuu jotenkin taas hyvältä ja on semmoinen inspiroitunut olo myöskin käydä keikoilla, tehdä omaa musiikkia. Mulla on itse asiassa jo tässä hyvin lyhyessä ajassa niin aika monta uutta biisiä syntynytkin ja seuraavaksi varmaan pitää lähteä shoppailemaan levyyhtiöille. Niin okei, että eli jos pian päästään kuulemaan niitä. Toivottavasti. Hyvä. Kiitos DJ Dosse. Kiitos. Tätä striiminä suorana katsotaan Eldis TV:tä kotisohvilla, mutta lisäksi tuossa meidän ohjelmateltassa, jossa myöhemmin olet lavalla, niin lähdetäänkö terveiset sinne vielä? Terveisiä äidille ja kaikille muillekin katsojille. No, itse asiassa äitini ei katso valitettavasti. Hänestä on jo aika jättänyt, mutta joo, terveisiä ja illalla mennään. Illalla mennään leiridiskossa. Kiitos paljon vielä, Dosse. Kiitos.
Eldis TV, joka arkipäivä. Huomenna mennään taas kello 17.30 luvassa mielenkiintoista vierasta. Ja tämän päivän kuulumiset katsotaan leirivideon sitten muodossa. Arjoki mun nimi ja mukavaa iltaa teille. Kiitos. Moi.